Tervetuloa munkin puolesta. Mä oon Ilmari Huttu-Hiltunen. Mä oon tuossa Medaja-hankkeessa töissä, joka järjestää tämän Mediapolis-generaattorin täällä. Ja mä oon itse myös sen Mediapolis-generaattorin kohderyhmä, että päätoiminen pieni media-alan yrittäjä. Ja seuraavaksi kerrotaan vähän siitä, että mistä tässä on kyse. Ja pyydänkin projektipäällikkö Leena Mäkelän tähän kertomaan hankkeesta. Ja Leena varmaan kutsuu sitten Taina ja Petrin. Joo, kiitos Ilmari. Eli mä oon tosiaan Mäkelän Leena ja mä toimin yliopettajana TAMKissa. Ja sitten tämän Medajan, joka tämän tilaisuuden järjestää, niin tämä hankkeen projektipäällikkönä. Tämä Medaja on 2-vuotinen projekti 6-aika-ohjelmasta ja tämä liittyy kestävään kaupunkikehitykseen ja Medajan tehtävä on sitten erityisesti kehittää median avointa innovointia sekä Tampereella että Helsingissä. Eli meillä on tässä mukana myös Metropolia, jonka edustajat täällä on. Voisitte nostaa kätenne ylös siellä, Metropolian edustajia, eli vahva linkki myös pääkaupunkiseudulle. Ja sitten meillä on mukana Yle ja Tiihosen Minna on täällä ja Homeen Petri on täällä, jotka on sitten meidän kanssa yhdessä pähkäillyt sitä, että mitä tässä pitäisi tehdä. Kuten jo tuossa sanoin, niin erityisesti tavoitteena on se, että me edistetään media-alan avointa innovointia ja siten alan liiketoimintaa ja arvonluontia myös. Ja miten me innovointi erityisesti tässä hankkeessa ymmärretään, ja se on ollut lähtökohta, että tehdään käytännön asioita. Että innovaatio on jokin käytäntöön viety ja käytännössä toteutettu uusi idea. Ja sitä toivomme myös itse, että sitten kun tämä hanke on ohi, niin siellä on tehty oikeita innovaatioita käytännössä. Me tehdään nopeita kokeiluja ja pilotteja ja tavoitteena on yhteistyön lisääminen ja fasilitointi eri toimijoiden välillä ja herättely siihen, että miten media-alan toimijat sekä keskenänsä että sitten myös muiden alojen yritysten kanssa voi uudella tavalla tehdä asioita, kehitellä palveluja ja tuotteita. Meillä täällä Tampereella on unelma siitä, että Medaja voi vaikuttaa siihen, että media-alan ekosysteemi kasvaa. Me ollaan kovin kateellisia kyllä helsinkiläisille, koska siellä on jo paljon enemmän toimintaa ja yrityksiä ja mahdollisuuksia, mutta me ollaan myös varmoja siitä, että me täällä pystytään kehittämään nopeassa tahdissa asioita Tampereella. Erityisesti meillä on tavoitteena myös se, kuten Ilmari tuohon jo viittasikin, että miten saadaan niin kuin mikroyritykset osaksi tätä ekosysteemiä ja että ymmärretään se mikroyritysten niin kuin erityinen potentiaali niin kuin tämän alan kehittämisessä. Ja mehän kaikki myös tiedetään, että suurin osa media-alan yrityksistä on mikroyrityksiä, että sikälikin se on looginen kohde kehittämiselle. No nyt me ollaan tässä aloittamassa generaattorin tamperelaista versiota, Mediapolis-generaattoria. Mutta tämä ei ole suinkaan lähtöisin meistä, ei ole meidän ideamme, vaan käsittääkseni idean äiti ja isä ovat Petri Home ja Taina Seitsara. Eli Taina Seitsara tulee tosiaankin tuolta Helsingin kaupunkisuunnittelutoimistosta ja on ollut myös meidän aktiivinen yhteistyökumppani tässä. Ja Petri tulee nyt sieltä Pasilasta sitten. Tulkaa kertomaan itse tarkemmin, mistä on kysymys. Eli jos ihan saisi lyhyen kuvauksen siitä, että mistä tässä generaattorissa on kysymys ensimmäiseksi. Joo, tervehdys vaan kaikille. Mä oon tosiaan Petri Home Yleltä, toimin strategia-osastolla kehityspäällikkönä. Ja meillä on ollut ilo tehdä Helsingin kaupungin kanssa yhteistyötä, pilotointia. Loft Helsinki on ollut meidän yhteinen projekti, joka on pyörinyt noin 2 vuotta. Eli yhteisöllinen työtila Ylen tiloissa Isossa Pajassa, Pasilassa luovien alojen yrittäjille. Ja tämän puitteissa me ollaan tehty myöskin, se on sinällään ollut yksi pilotti, joka on sisältänyt monia kehitysvaiheita ja uusia avauksia. Ja yhtenä näistä on sitten tämä generaattoritoimintamalli, jota me ollaan kehitetty tässä Loft Helsingin alustalla alun perin. Lähtökohta siinä on ollut se, että on tunnistettu tarve avata ovia isojen toimijoiden, isojen yritysten ja pienten välillä. Eli pienemmät yritykset, joita Loftissakin paljon on, heidän on vaikea päästä tarjoamaan osaamistaan isoille yrityksille.
Ja sitten toisaalta isoilla yrityksillä on selkeästi, niin kuin vaikka Ylellä, kaikki toimintatavat ja prosessit ohjaa toimimaan yleensä vähän isompien toimijoiden kanssa. Siihen liittyy osaltaan semmoisia ihan niin kuin, toimitusvarmuuteen liittyviä juttuja, jotka on ihan valideja huolenaiheita, mutta samalla se niin kuin sulkee tiettyjä ovia ja mahdollisuuksia ja myöskin ehkä semmoista niin kuin ketterämpää uutta osaamista pois. Ja tähän haasteeseen me ollaan sitten lähdetty kehittämään tätä generaattorimallia, jota on nyt useamman kerran jo toteutettu Helsingin päässä, Turussa ja nyt sitten myöskin tänään täällä Tampereella. Ja tätä on tarkoitus viedä sitten myöskin eri puolille. Tämä on siis niin kuin jatkuvasti kehittyvä malli, ja mä sanoisin, että täällä on ehkä tämä niin kuin media-ala, ja vaikka Yle on mukana, niin tässä puhutaan kyllä laajemmin sitten koko luovan alan toimijoista, mikroyrityksistä, ekosysteemistä ja sen niin kuin voimavarasta, mitä tämä tarjoaa. Eli mikä generaattori sitten on? Se on tavallaan niin kuin fasilitoitu minikilpailutusprosessi, jossa on selkeät toimeksiannot isolta yrityksiltä toimijoilta, jotka tuodaan tähän verkostoon ja sitten haetaan sitä kautta hyvin nopealla syklillä tarjouksia sen ekosysteemin verkoston kautta. Tässä on myöskin niin kuin ajatuksena se, että toimeksiannot on sellaisia, että ne on avoimesti kerrottu, että minkälaista osaamista haetaan ja mikä on se hintahaarukka, mitä siitä ollaan valmiit maksamaan. Eli tämä tuo myöskin niin kuin, paitsi näitä konkreettisia liiketoiminnallisia mahdollisuuksia, niin avaa ovia tämän osaamisverkoston välillä, parantaa isojen toimijoiden hankintaosaamista luovan osaamisen suhteen, parantaa pienten toimijoiden osaamista tarjousten tekemiseen, tekee hinnoittelua läpinäkyväksi ja niin poispäin. Eli tässä on monensuuntaisia hyötyjä ja hyvin positiivista palautetta, mitä me tähän asti ollaan saatu. Haluatko Taina sanoa jotain? Hei, olen Taina Seitsälä Helsingin kaupungin elinkeino-osastolta. Toimin siellä luovien alojen asiantuntijana ja minulla on ollut ilolla yhteiskehittämässä tätä generaattorimallia Yleisradion kanssa Loft Helsinki-alustalla. Mä puolestani voisin viitata roll-uppiin, joka on tässä mun vieressä, eli sekä Yleisradio että Helsingin kaupunki monien muiden kumppaneiden kanssa me ollaan tämmöisessä kansallisessa opetus- ja kulttuuriministeriön rahoittamassa hankkeessa kuin Creative and Inclusive Finland, eli luova ja osallistava Suomi. Siinä meidän tehtävä on miettiä niitä keinoja, joilla me voidaan aktivoida ja koordinoida luovien alojen kulttuuri- ja taiteen kentän ammattilaisten, jotta heille saadaan lisää työpaikkoja ja jotta he voivat elää sillä ammattitaidolla, joka heillä on. Generaattorimalli on minusta äärimmäisen hyvä toimintamalli, jota mielellään nyt ollaan testattu Helsingissä useamman kierroksen, niin kuin Petri tuossa toi esille, mutta nyt iloksemme ollaan löydetty eri paikkakunnilta ne luontevat yhteistyökumppanit, jotka lähtevät rakentamaan tätä kansalliseksi verkostoksi. Ja tietysti odotukset on aika kovat. Me toivotaan tältä keväältä jo näitä tulevia paikkakuntia on sovittu Vaasa ja Oulu ja Helsinki ja Turku. Eli meidän periaatteena on ollut se, että mihin vaan karavaani halutaan kutsua, niin sinnehän me toki tullaan. Hyvä. Kiitos.